Tässä videossa aion vähän käydä läpi kaksi osaista ohjelmaa ja aloitan jalkaosuudella. Kaksijakoinen ohjelma tarkoittaa, että treenataan yläkehoa yhtenä päivänä ja alakehoa toisena päivänä. Ja paino valitsette niin, että kaksi viimeistä ovat aika raskaita, mutta täysin mahdollisia, eli positiiviseen loppuun asti mennään. Eli tekniikka on puhdas ihan loppuun asti, mutta ne kaksi, kolme viimeistä vähän polttaa lihaksissa. Kolme sarjaa treenataan jokaista liikettä ja sarjan pituus on 15 toistoa. Ja ensimmäiset kaksi viikkoa, kun harjoittelette, niin ainoastaan kaksi sarjaa kertaa 15 toistoa per sarja. Sitten kolmannen viikon alussa voitte nostaa kolmeen sarjaan ja jos sitten tuntuu, niin voi jopa mennä neljään sarjaan sitten parin kuukauden päästä ja sitten vähän vaihdellaan myöskin liikkeitä. Ensin hyvä alkulämpö, ei liian kova, vaan niin, että verenkierto pääsee liikkeelle ja keskittyy koko kehoon, eikä vaan vatsan seudulle, niin kuin se muuten yleensä on se verenkierto ihan ruoansulatus syistä. Voi jopa mennä siihen rappukoneeseen, cross-traineriin, juoksumatolle, soutulaitteelle, kunhan vaan saa hieman hengitystä käyntiin ja verenkiertoa aktiivisemmaksi. Kun alkulämpö on tehty, niin mennään ihan jalkaprässiliikkeeseen, mikä on todella hyvä liike koko alakeholle. Siinähän aktivoituu etureisi ja jos menee tarpeeksi syvälle, niin myöskin pakarat ja pohkeet. Tämä liikehän kehittää koko alakehoa ja jos muistaa, että etureiden lihakset menee polvi, nivelen yli sekä pohje, tämä kaksoiskantalihas menee myös polvinivelen yli, niin ymmärtää heti, että polviongelmalle on ihmiselle, jolla on polviongelmia, artroosia, nivelkulumaa, YM, niin tämä on todella tärkeä liike ja koko alakeho on tärkeä, koska silloin vahvistetaan tukirakennetta nivelen ympärillä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se nivel liikkuu paljon tukevammin ja suojatummin. Itse nivelrikkoa ei voi korjata paitsi leikkauksella, mutta tukilihaksistoa voi vahvistaa. Ja se on todella tärkeä asia kaikille. Jalkaprässi, niin siinä laitetaan jalat samassa kulmassa samalla korkeudelle jalkalevylle. Ja todella tärkeähän tässä on, että ei koskaan ojenneta jalkoja täysin suoriksi, koska polvinivel se ei lukkiudu samalla tavalla, vaan jos paino sitten työntää vastaan, niin voi tulla loukkaantumisia, vaan aina tämä pieni notko tässä, eli pehmeä polvi, ja sitten annetaan kelkan liukua alas asti niin, että polvi jalkakulma on 90 astetta vähän alle, ja sieltä työnnetään ylös taas pehmeille polville. Ja takapuoli ja ristiselkä pidetään tiukasti penkissä. Polvilinja linjautuu niin kuin katsotte polvianne, niin kuin menee polvikoukkuun, niin polvilinja menee ukkovarpaan kaverille. Ja paino pidetään painopistekolmiossa ihan sanotaan näin, että tasaisesti, eli kantapää, pikku varvas ja iso varpaan tyvinivel, niin siinä on se painopistekolmio, eli pidetään se paino tasaisesti. Sitten on polven ojennus laitteessa. Siinä on tärkeää, että säädetään selkänoja niin, että polvet ovat penkin kulmassa niin, että se niveltyy samassa kulmassa laitteen kanssa, polviniveli ja laite. Jalat laitetaan pehmusteen alle ja pehmuste laitetaan niin ylös, että saa nilkat koukistettua, eli tähän kasvoihin päin nämä nilkat ylöspäin. Ja tämän jälkeen takapuoli, ristiselkä tukevasti penkkiin ja pidetään käsi näistä kahvoista kiinni ja sitten ojennetaan polvi ihan suoraksi
ja penkin alle täys pitkä liike ja sitten taas ylös asti. Eli täys pitkä liike ja tämä on myöskin etureisiliike. Tässä ei pohkeet aktivoidu, vaan pelkästään etureiden neljä lihasta aktivoituu tässä. Polven koukistuslaitteessa on tämän näköinen laite ja siinä myöskin laitetaan pehmuste oikeaan paikkaan ja nivellys samalla tavalla kuin ojennuksessa takapuoli ja ristiselkä laitteeseen. Ja sitten koukistetaan polviniveltä penkin alle niin, että pehmuste ihan voi jopa lyödä tuohon penkin alaosaan. Tämä vahvistaa takareiden lihaksia. Ja yleensähän ihmisellä on paljon vahvempi etureisi kuin takareisi, eli takareittä pitää vahvistaa. Ja siinähän lihakset kans menee polvinivelen yli, eli erittäin tärkeää vahvistaa näitä lihaksia, jos on polvi kulumaa. Penkille nousu on yksi parhaista liikkeistä. Se on niin helppo liike, voi tehdä kotonakin. Hyvä penkin korkeus on 30-50 senttiä. Ja muista, että kun menee ylös, astelee ylös, niin painopiste kolmio, polven linjaus taas, niin kuin jalkaprässissä. Lantio ei väänny, ei kippaa jollekin puolelle, vaan pysyy linjassa suoraan eteenpäin. Ryhti on hyvä, niin että pää on takana, korvanipukka, olkanivel tässä linjassa. Ja siitä askellaan ylös ja samalla jalalla askelletaan sitten alas. Todella hyvä liike polviongelmalliselle, mutta penkin korkeus voi olla vähän matalampi, jos on polviongelmia. Sitten on lantion nosto ja lantion nosto on erittäin hyvä liike. Se on pakaralihas, suora selkälihas, selän ojentajalihas sekä takareittä kehittävä liike. Siinä pidetään kädet stabiilisti maassa. Kun tullaan ylös, kun ihan kurotetaan lantio kattoa kohti, niin keho on linjassa ja polvilinja on hyvässä mallissa näin tällä tavalla. Ja pää on rennosti maassa, ei jännitetä päätä ylös kurottamalla, silloin saa vain jännitystiloja niskaan ja hartioihin. Se on hyvä liike ja alus voi tehdä ihan ilman painoja, mutta sitten kun kehittyy, niin voi laittaa tangon tai levypainon tähän syliin ja nostaa sillä, mutta mennäänpäs nyt ihan rauhallisesti eteenpäin. Sitten on reiden ojennus taljassa ja se on liike, joka kehittää suoraa selkälihasta, pakaralihasta, jonka tehtävä on ojentaa lantion seutu, eli tässä höftleiden, anteeksi. Ja sitten ojennetaan jalka suoraan taakse ja koukkuun eteen ja suoraan taakse ja lantio ei kippaa eikä väänny mihinkään suuntaan. Sitten seinäistuminen. Seinäistuminen, niin pidetään reidet ja pohkeet 90 asteen kulmassa. Ryhti on hyvä, työnnetään lavat ja takahartiat seinään kiinni ja pidetään niin kauan kuin vaan jaksetaan. Tämä on etureisiliike ja staattinen liike. Jos on korkea verenpaine, niin staattisia liikkeitä kannattaa välttää. Tosin jos on lääkitys, niin toki voi tehdä, mutta myöskin vähän varovaisesti. Ja jos alkaa väsyä, niin ei läsähdä kasaan maahan, vaan menee vähän ylöspäin. 10 senttiä ylös, niin helpottaa heti. Ja sitten pitää pienen mikrotauon ja ei kun alas taas. Pallokyykky on todella turvallinen liike ja erittäin hyvä alaselälle. Se pallo tukee koko ajan alaselkää. Hyvä ryhti, lavat palloa kohti, ei tarvi olla painoja alussa. Ja siitä mennään 90 astetta vähän alle ja siitä ponnistetaan ylös, mutta jätetään polvet hiukan pehmeiksi ylätasossa ja siitä taas alas. Eli pumppaava liike ylös ja alas ja alkaa kyllä polttamaan aika nopeasti etureisissä, pohkeissa sekä myöskin pakarassa, jos mennään tarpeeksi alas. Ja sen jälkeen vielä pikku viilennys, pikku tämmönen
loppuhölkkä, voi jopa kävellä 10 minuuttia, stretchata vähän, cross-treenata rappukoneessa, vähän soutaa, niin että saa taas maitohapot huuhdottua kehosta pois verenkiertoon. Eli tässä ovat nämä 8 liikettä, jotka kuuluu teidän alakeho harjoitukseen, ja kaikki nämä ovat suunniteltu turvallisiksi, erittäin hyviksi, kun on vasta ihan aloittelija, ja nämä kaikki ovat todella, todella toimivia, sekä lonkkanivel, eli lonkkanivel, minkä minä unohdin, höftleiden, ja myöskin sitten ihan kaikille ihmisille, että vahvistaa polvinivelen yli kulkevia lihaksia. Tuethan ei ole ihan hyvä asia tässä, jos käyttää tukia, niin nehän tekee sen, että kehon oma tukirakenne ei tarvitse tehdä yhtä paljon työtä, vaan ne laiskistuu nämä lihakset hiukan. Eli välttää kaikki tuet ja yrittää vahvistaa kehon omia tukirakenteita, lihaksia, jotka kiinnittyy jänteellä sitten luihin. Nivelsiteethän on luita yhdessä pitäviä rakenteita ja jänteet taas ovat lihaksen kiinnitysinsertiokohtia luissa. Ja tällä tavalla vahvistetaan alakehoa. Jos on kysymyksiä, niin kysykää aina, mutta tämä video auttaa teitä kyllä muistamaan pääpointit. Kiitos tästä.